Ensimmäisen kerran ajattelin oikeasti pelkääväni omaa päätäni sinä aamuna, kun en löytänyt avaimiani. Se kuulostaa pieneltä asialta, tiedän kyllä. Avaimet katoavat nuoriltakin ja vanhoilta vielä helpommin, niin ainakin ihmiset sanovat. Mutta minä en ollut koskaan ollut sellainen nainen, joka hukkasi tavaroitaan. Minä olin elänyt samassa kaksiossa Hervannassa 37 vuotta, ja jokaisella esineellä oli oma paikkansa niin tarkasti, että olisin voinut pimeässäkin kuroa käteni oikeaan laatikkoon. Ulko-oven avaimet olivat aina sinisessä posliinikulhossa eteisen lipaston päällä. Vara-avain oli ompelukorissa, vaikka kukaan muu ei sitä tiennyt. Posti avattiin keittiön pöydän ääressä, laskut pinottiin oikeanpuoleiseen laatikkoon, ja lääkkeet olivat jääkaapin vieressä olevassa yläkaapissa, vasemmalla puolella kahvipakettien yläpuolella. Niin minä olin elänyt vuosikymmeniä, eikä järjestys ollut minulle vain tapa. Se oli tapa pitää elämä kasassa sen jälkeen, kun mies kuoli. Arto oli ollut poissa jo 8 vuotta, mutta minä puhuin hänestä mielessäni edelleen kuin hän olisi vain lähtenyt autolla kauppaan. Aila, hän sanoi aina, tavara ei katoa itsestään. Joku on vienyt sen tai sinä olet itse siirtänyt sen. Siinä oli hänen järkensä. Ja juuri siksi sinä aamuna, kun avaimia ei ollut posliinikulhossa, eikä takin taskussa, eikä käsilaukun sivutaskussa, tunsin jotain kylmää nousevan rintaani pitkin kurkkuun. Minä seisoin eteisessä villasukat jalassa, toinen käsi ovenkahvalla, ja tuijotin sitä tyhjää sinistä kulhoa kuin se olisi loukannut minua henkilökohtaisesti. Sinä aikana Maija asui jo minun luonani. Hän oli veljeni tytär, vaikka olin aina sanonut häntä omaksi lapsekseni silloin, kun hän oli pieni. Hän oli viettänyt meillä kesiä, syönyt pannukakkuani, nukahtanut mökillä olohuoneen sohvalle radion huristessa hiljaa taustalla. Kun hänen äitinsä kuoli nuorena, minä olin se aikuinen, joka muisti hänen syntymäpäivänsä ja osti talvikengät silloinkin, kun hänen isänsä unohti. Siksi siinä ei tuntunut aluksi miltään ihmeelliseltä, kun hän tammikuussa sanoi, ettei minun pitäisi olla yksin heti kaatumisen jälkeen. Liukastuin Prismalta tullessa, siinä jäisellä suojatiellä, johon kaupungin hiekat ehtivät aina päivän liian myöhään. En katkaissut mitään, mutta lonkka otti osumaa, ja lääkäri sanoi, että minun pitäisi ottaa rauhallisemmin ainakin 2 viikkoa. Maija tuli ensin vain viikonlopuksi. Sitten hän sanoi, että hänen vuokra-asuntonsa putkiremontti oli alkamassa vähän etuajassa, ja että hän voisi aivan hyvin nukkua minun sohvallani jonkin aikaa. Minä sanoin, että sohva vetää selän pilalle. Hän nauroi ja sanoi olevansa vielä nuori. Sillä tavalla ihmiset puhuvat, kun haluavat kuulostaa hyviltä. Aluksi oli suorastaan lohdullista, että asunnossa oli toinenkin ihminen. Aamuisin kuulin veden lorinan kylpyhuoneesta ennen kuin nousin itse. Kahvi porisi valmiiksi. Roskapussi oli viety. Hän toi kaupasta mandariineja, vaikka en ollut pyytänyt, ja vaihtoi palaneen lampun eteisestä niin ripeästi, että tunsin itseni melkein hienoksi vanhaksi rouvaksi, josta huolehditaan. Hän puhui minulle lempeällä äänellä, vähän liian lempeällä ehkä, mutta en silloin pitänyt sitä outona. Hän sanoi aina, Aila täti, sinun ei tarvitse kaikkea itse tehdä. Ja minä, joka olin tehnyt kaiken itse vuodesta 1969 asti, annoin ensimmäistä kertaa elämässäni jonkun toisen pyyhkiä keittiön pöydän ilman, että sanoin mitään. Juuri sellaisesta se alkaa, jos haluaa viedä ihmiseltä hänen paikkansa. Ei huutamalla, ei lyömällä, ei sillä tavalla, että naapurit huomaisivat. Se alkaa avuliaisuudella, jonka päälle ripotellaan vähän huolta ja vähän kiirettä, niin että uhri tuntee itsensä ensin onnekkaaksi. Sinä aamuna, kun avaimet olivat poissa, Maija ilmestyi makuuhuoneesta tukkapuoliksi kiinni, puhelin kädessä, ja pysähtyi eteiseen katsomaan minua. Mitä sinä etsit? Hän kysyi. Minä sanoin, että avaimia. Hän katsoi minua sekunnin liian pitkään. Etkö sinä eilen laittanut niitä keittiöön? Muistan kun sanoin, ettei niitä pitäisi jättää sinne pöydälle. Minä sanoin, etten jättänyt. Hän kohautti olkapäitään niin pehmeästi, ettei siinä ollut mitään riidan alkua, vain sellainen huokaisu, jota ihmiset päästävät silloin, kun ovat muka kärsivällisiä.
Sitten hän käveli keittiön, avasi leipälaatikon, ja siellä ne olivat, minun avaimeni, ruislimpun ja näkkileipäpaketin välissä kuin joku olisi piilottanut ne pilalla olevana vitsinä. Minä nauroin ensin itsekin. Se oli sellainen lyhyt, nolostunut naurahdus, jolla ihminen yrittää estää toista säälittelemästä. Sanoin, että en varmasti laittanut niitä sinne. Maija nosti kulmiaan ja sanoi vain, no, pääasia, että löytyivät. Sitten hän lisäsi, aivan kuin sivulauseessa, että ehkä kaatuminen oli säikäyttänyt minut enemmän kuin olin myöntänyt. Silloin minuun sattui ensimmäisen kerran sillä tavalla, jota en osannut heti nimetä. Ei kipuna, ei varsinaisesti edes pelkona. Se oli enemmänkin häivähdys häpeää. Sellainen pieni, nöyryyttävä epäilys, jonka ihminen yrittää kiireesti työntää pois ennen kuin se ehtii kasvaa. Entä jos minä olin itse laittanut avaimet sinne? Entä jos olin seissyt keittiössä eilen iltapäivällä, ajatellut jotain muuta ja pudottanut ne leipälaatikkoon huomaamattani? Minä olin yksin leskeydestä asti oppinut luottamaan itseeni niin varmasti, etten ollut edes huomannut, kuinka perustavaa se luottamus oli. Kun siihen tuli ensimmäinen särö, maailma ei romahtanut. Mutta se alkoi kuulostaa ontolta. Viikon sisällä tapahtui lisää pieniä asioita. Silmälasit löytyivät kylpyhuoneen peilikaapista, vaikka olin varma, että olin jättänyt ne olohuoneen käsinojalle. Kauppakassista puuttui voipaketti, vaikka kuitti näytti, että olin maksanut sen. Lääkedosetti oli kerran täytetty eri tavalla kuin minä olin jättänyt sen. Kun sanoin siitä, Maija vastasi heti, että minä olin itse muuttanut sen aamulla. Minä sanoin, etten ollut. Hän laski kätensä minun käsivarrelleni, puristi kevyesti ja sanoi, Aila, ei hätää. Kaikille tulee tällaisia hetkiä. Kaikille. Sellainen sana kuulostaa ystävälliseltä, mutta sillä voi pyyhkiä ihmisen kokemuksen pois kokonaan. Sitten tuli ensimmäinen julkinen hetki, ja se oli paljon pahempi kuin yksikään kadonnut tavara. Meillä oli aika terveyskeskukseen, tavallinen kontrolli siitä kaatumisesta ja verenpaineesta. Terveysasema oli täynnä märkiä takkeja, kumisaappaita ja sitä tuttua hajua, jossa on kahvia, käsidesiä ja odotusta. Minä olin täyttänyt kaavakkeet kotona valmiiksi, mutta vastaanottotiskillä hoitaja kysyi vielä, oliko minulla ollut viime aikoina huimausta tai muistivaikeuksia. En ehtinyt avata suutani, kun Maija vastasi minun puolestani. On ollut vähän sellaista sekavuutta välillä. Tavarat hukkuvat ja samat asiat unohtuvat. Minä käännyin katsomaan häntä niin nopeasti, että lonkkaan vihlaisi. Sanoin heti, ettei se pidä paikkaansa, että muutama tavara on ollut hukassa, mutta en minä sekava ole. Hoitaja hymyili minulle sillä tavalla kuin ihmiset hymyilevät lapselle, joka ottaa nokkiinsa turhasta. Laitetaan nämä tiedot ylös ihan varmuuden vuoksi, hän sanoi. Ihan varmuuden vuoksi. Siinä se oli, yksi lause, ja yhtäkkiä paperissa oli jotain, mitä en itse ollut sanonut. Minä istuin lääkärin huoneessa ryhti suorana, vastasin kaikkiin kysymyksiin oikein, tiesin päivän, kuukauden, presidentin nimen, tiesin jopa mitä söin edellisenä iltana, mutta silti tunsin koko käynnin ajan, että pöydällä lepäsi jokin näkymätön merkintä minusta. Vähän huolestuttava. Vähän haurastunut. Vähän epävarma. Kotimatkalla Maija puhui säästä. Sitä minä en unohtanut koskaan. Hän puhui jäätyvistä teistä ja siitä, pitäisikö ostaa hiekoituslaatikko taloyhtiön varastoon, aivan kuin mitään ei olisi tapahtunut. Lopulta minä sanoin, että miksi hän puhui minusta niin kuin en olisi ollut paikalla. Hän huokaisi syvään, mutta ei ärtyneesti, vaan säälivästi. Se oli vielä pahempaa. Hän sanoi, minä vain yritin auttaa. Lääkärit tarvitsevat kokonaiskuvan. Kokonaiskuvan. Minä sanoin, että minun elämäni kokonaiskuvaa ei hän tunne niin hyvin kuin luulee. Hän puri huultaan, katsoi ulos bussin ikkunasta ja sanoi hiljaa, minä tiedän, että tämä on sinulle vaikeaa. Kuinka nopeasti ihminen voidaan siirtää omassa elämässään päähenkilöstä ongelmaksi? Se tapahtuu kielen kautta ennen kuin tapahtuu mitään muuta. Ensin joku auttaa muistamaan. Sitten joku selittää puolestasi.
Sitten joku sanoo, ettei sinun kannata rasittaa itseäsi asioilla, joita et ehkä enää hallitse. Ja jos et pysäytä sitä heti, jonain päivänä huomaat, että muut ihmiset keskustelevat elämästäsi sinun yläpuolellasi kuin huonekasvista, joka pitäisi ehkä siirtää varjoon. Minä aloin nähdä pieniä merkkejä kaikkialla. Naapuri Marja pysäytti minut roskakatoksella ja kysyi kovin varovaisesti, miten minä pärjään. Kysymyksessä ei ollut mitään outoa, mutta hänen katseessaan oli jotain uutta, jotain tarkkailevaa. Taloyhtiön pihassa Jarmo 3. kerroksesta vitsaili, että eihän se haittaa vaikka joskus vähän unohtaa, minultakin katoaa kaukosäädin. Hän oli ystävällinen, mutta en ollut koskaan aiemmin kertonut hänelle mitään kaukosäätimistäni. Siinä minä seisoin roskapussi kädessä ja ymmärsin, että joku muu oli jo kertonut minun puolestani tarinaa minusta. Sellaista tarinaa, jossa minä olin vielä ihan mukava, mutta vähän höpsähtänyt. Sellainen tarina leviää nopeasti, koska ihmiset pitävät siitä, että huolen voi naamioida uteliaisuudeksi. Kotona minä tarkistin tavarani. Ei siksi, että olisin ollut ahne tai epäluuloinen, vaan siksi, että jokin minussa oli siirtynyt puolustuskannalle. Kävin läpi laatikot, laskut, pankkitunnukset, lääkkeet, korurasiat. Kaikki näytti olevan paikoillaan. Silti olin jatkuvasti levoton. Kun lähdin suihkuun, mietin, oliko käsilaukku jäänyt näkyville. Kun menin nukkumaan, mietin, olinko varmasti sammuttanut hellan itse vai sanoisiko Maija aamulla tehneensä sen minun puolestani. Eräänä iltana hän toi asian esiin ensimmäistä kertaa suoraan. Me joimme iltateetä keittiössä, ikkunan takana pimeys painoi lasia vasten niin kuin helmikuussa aina. Hän sekoitti hunajaa omaan kuppiinsa ja sanoi hyvin varovasti, että oli ehkä hyvä idea antaa jollekin toisellekin pääsy minun pankkiasioihini varmuuden vuoksi. Hän sanoi sen aivan kuin olisi puhunut sateenvarjosta. Varmuuden vuoksi. Minä nostin katseeni kupista niin hitaasti, että hän ehti jatkaa selitystä. Ei siis heti mitään muutoksia, mutta jos sattuisi jotain. Että laskut eivät jää maksamatta. Minä voisin auttaa. Minä sanoin, että laskuni eivät ole jääneet maksamatta kertaakaan koko aikuiselämäni aikana. Hän hymyili nopeasti ja sanoi tietenkin, ei hän sitä tarkoittanut. Mutta se oli jo sanottu. Ehdotus oli heitetty huoneeseen kuin siemen, joka odotti vain sopivaa multaa. Sinä yönä en saanut kunnolla unta. Kuuntelin jääkaapin hurinaa ja Maijan tasaista askelusta olohuoneessa ennen kuin hän meni nukkumaan. Minä tiesin hänen olevan hereillä myöhempään kuin minä. Tiesin myös, että hän puhui usein puhelimessa hiljaisella äänellä parvekkeen oven lähellä. En ollut aiemmin pitnit sitä minään. Nuorilla ihmisillä on omat asiansa. Mutta yöllä kaikki alkaa kuulostaa toisenlaiselta. Jokainen lattialaudan narahdus tuntui merkitykselliseltä. Ja ensimmäistä kertaa sitten sodan jälkeisen lapsuuteni minä tunsin omassa kodissani sellaista levottomuutta, että pidin makuuhuoneen oven kiinni. Seuraavana aamuna päätin testata jotain ihan pientä. En siksi, että olisin ollut varma mistään, vaan siksi, että halusin rauhoittaa itseni. Laitoin 20 setelin sokeripurkin alle keittiön kaappiin. Se ei ollut tavallinen paikka säilyttää rahaa, juuri siksi valitsin sen. Sanoin ääneen, kun Maija oli olohuoneessa, että lähden iltapäivällä apteekkiin ja että minun pitää muistaa ottaa vähän käteistä mukaan. En sanonut, missä se raha oli. En sanonut mitään muutakaan. Iltapäivällä, kun menin kaapille, seteli oli poissa. Minun sydämeni alkoi hakata niin lujaa, että jouduin ottamaan pöydän reunasta kiinni. Ensimmäinen ajatukseni ei ollut edes viha. Se oli helpotus, ja se helpotus hävetti minua melkein yhtä paljon kuin kaikki muu. Helpotus siitä, että ehkä minä en ollutkaan sekoamassa. Helpotus siitä, että todellisuus oli sittenkin ehjä, vaikka ruma. Joku oli ottanut rahan. Joku muu kuin minä. Siinä hetkessä hänen äänensä oli edelleen lempeä, mutta jokin siinä oli muuttunut. Se ei enää yrittänyt lohduttaa. Se mittasi minua. Minä vastasin, että olen varma. Hän astui lähemmäs,
laski kätensä kevyesti tiskipöydälle ja sanoi lähes kuiskaten: Aila, minä alan oikeasti huolestua sinusta. Ja kun minä avasin suuni sanoakseni jotain takaisin, katseeni osui keittiön pöydällä olevaan lääkedosettiin. Se oli avattu. Aamun lokeron kansi oli auki, vaikka minä tiesin, aivan varmasti tiesin, etten ollut vielä ottanut lääkkeitäni sinä päivänä. Silloin minä ymmärsin ensimmäisen kerran, että kyse ei ollut enää kadonneista avaimista eikä väärään paikkaan joutuneista silmälaseista. Joku ei yrittänyt vain saada minua epäilemään itseäni. Joku rakensi minusta hiljalleen sellaista naista, jota muut eivät enää uskoisi. Ja juuri silloin Maijan puhelin värähti pöydällä. Näytölle syttyi viesti, enkä ehtinyt nähdä kuin lähettäjän nimen alun ja yhden rivin ennen kuin hän nappasi puhelimen käteensä. Siinä luki, kun lääkäri on nyt kirjannut. Minä en nähnyt viestiä loppuun asti. Näin vain sen verran, että kylmä ehti kulkea pitkin käsivarsia ennen kuin Maija käänsi puhelimen näyttö alaspäin niin nopeasti, että kahvikuppi helähti lautastaan vasten. Hän ei tehnyt siitä numeroa. Juuri siinä hän oli vaarallisimmillaan. Hän ei säikähtänyt niin kuin syyllinen yleensä elokuvissa säikähtää. Hän ei alkanut selittää. Hän vain hymyili minulle väsyneesti, aivan kuin minä olisin ollut se, joka teki tavallisesta hetkestä hankalan, ja sanoi, että hänen työkaverinsa kyselee vuorolistoista. Sitten hän nappasi lääkedosetin käteensä, vilkaisi sitä vain sekunnin murto-osan ja työnsi sen minua kohti. Et hän vain ottanut aamun lääkkeitä jo aiemmin ja unohtanut, hän kysyy. Siinä vaiheessa minä tiesin jo, että jos vastaisin suoraan raivolla, häviäisin. Se oli ehkä ensimmäinen todella selkeä ajatus, jonka koko siitä sumusta sain kiinni. Jos sanoisin kovalla äänellä, että älä valehtele minulle, hän katsoisi minua surullisesti. Jos itkisin, hän rauhoittelisi. Jos vaatisin puhelinta nähdäkseni viestin, hän pitäisi minua epäluuloisena. Kaikissa niissä vaihtoehdoissa minä olisin se nainen, joka ei hallitse itseään. Niinpä minä tein jotain, mitä en ollut kuvitellut tekeväni omassa keittiössäni omalle veljentyttärelleni. Minä nielin kaiken takaisin alas. Katsoin lääkedosettia, huokaisin ja sanoin, että ehkä olenkin väsynyt. Maijan hartiat laskeutuivat aivan aavistuksen. Se oli pieni liike, mutta minä näin sen. Hän luuli voittaneensa taas yhden kierroksen. Sinä iltana, kun hän oli mennyt suihkuun, minä istuin olohuoneessa villahuopa polvien päällä ja tuijotin pimeään ikkunaan, jossa näkyi heijastuksena oma kasvoni. En muista, milloin olisin viimeksi tuntenut itseäni niin yksinäiseksi, vaikka asunnossa oli toinen ihminen. Minä yritin käydä tapahtumia läpi järjestyksessä, niin kuin Arto olisi tehnyt. Avaimet leipälaatikossa. Silmälasit peilikaapissa. Lääkedosetti väärin täytettynä. Hoitajan merkintä muistivaikeuksista. Naapureiden varovaiset kysymykset. Seteli sokeripurkin alta poissa. Viesti, jossa luki, kun lääkäri on nyt kirjannut. Yritin ajatella kaikkea erillisinä asioina, mutta ne eivät enää tuntuneet erillisiltä. Ne olivat kuin pienet langat, jotka joku oli vetänyt yhteen saman solmun ympärille, ja minä seisoin keskellä sitä solmua yrittäen hengittää. Minun olisi pitänyt varmaan soittaa jollekin heti. Veljelleni ehkä, vaikka emme koskaan olleet läheisiä. Tai pojalleni Jannelle, joka asui Vantaalla ja soitti sunnuntaisin, joskus kahdestikin, jos muisti. Mutta juuri siinä on tällaisten asioiden likaisuus. Kun epäily on vasta puoliksi muodostunut, se hävettää enemmän kuin satuttaa. Mitä minä olisin sanonut? Että luulen Maijan siirtelevän avaimiani ja puhuvan minusta lääkärille. Että näin viestin puolikkaan. Että raha katosi paikasta, johon kukaan muu ei tiennyt katsoa, vaikka olin juuri sanonut ääneen tarvitsevani käteistä. Kaikki kuulosti omassa päässänikin yhtä aikaa vakavalta ja naurettavalta. Sillä tavalla ihminen saadaan hiljaiseksi. Ei sillä, ettei hänellä olisi todisteita, vaan sillä, että jokainen yksittäinen todiste näyttää yksinään liian pieneltä kerrottavaksi. Seuraavana aamuna minä nousin ennen Maijaa. Se ei ollut minulle tavallista, mutta olin nukkunut huonosti ja makuuhuoneen ilma tuntui tunkkaiselta.
Keitin kahvin hiljaa, etten herättäisi häntä, ja otin ylälaatikosta pienen ruutuvihon, jonka olin joskus säästänyt ristikkosanoja varten. Minä kirjoitin ensimmäiselle sivulle päivän ja kellonajan. Sitten kirjoitin aivan yksinkertaisesti. Avaimet löytyivät leipälaatikosta 7. helmikuuta. Maija sanoi muistavansa, että jätin ne keittiöön. En jättänyt. Kirjoitin myös setelistä, lääkedosetista ja terveysaseman käynnistä. Minun käsialani oli aamulla vielä tärisevämpää kuin ennen, ja jouduin vetämään yhden rivin yli 2, kun kynä töksähti paperiin. Silti se tuntui tärkeältä. Ei siksi, että paperi olisi heti todistanut mitään muille, vaan siksi, että se todisti jotakin minulle. Että olin nähnyt nämä asiat. Että ne olivat tapahtuneet. Että todellisuus ei ollut enää pelkkä tunne, vaan siinä oli päivämääriä. Kun Maija tuli keittiöön, minä suljin vihon ja työnsin sen Hesarin alle. Hän näytti väsyneeltä, mutta hänen väsymyksensä oli siistiä, hallittua. Hän suukotti minua päälaelle melkein samalla tavalla kuin minä olin joskus suukottanut häntä, kun hän oli ollut 7 ja kaatunut pyörällä. Sinä olet jo hereillä, hän sanoi yllättyneenä. Minä vastasin, että vanhuus tekee ihmisestä aikaisen. Hän hymyili, mutta tarkkaili samalla pöytää nopeasti, aivan kuin olisi laskenut mielessään, oliko jokin siirtynyt yön aikana. Se saattoi olla vain minun kuvitelmaani, mutta enää minä en antanut itseni ohittaa sellaisia havaintoja. Sinä päivänä minä tein toisen kokeen. En mitään suurta. Piilotin keittiön kellon pariston taskuuni niin, että seinäkello pysähtyi kello 11.17. Tiesin, että Maija huomaisi sen ennemmin tai myöhemmin, koska hän katsoi aina kelloa lähtiessään. En sanonut mitään. Iltapäivällä, kun hän oli pukemassa takkia päälleen, hän huusi eteisestä, että seinäkello on taas pysähtynyt ja että minun pitäisi muistaa vaihtaa siihen paristo. Minä menin hitaasti hänen luokseen ja sanoin aivan rauhallisesti, ettei se ole voinut pysähtyä itsestään, koska vaihdoin pariston vasta kuukausi sitten. Hän katsoi minua sekunnin ja sanoi sitten naurahtaen, että ehkä minä vain muistelen väärin. Aila, viimeksi me puhuttiin juuri siitä, että sinä et aina muista, mitä olet jo tehnyt. Me. Hän käytti koko ajan sitä sanaa, ikään kuin minun muistini olisi ollut yhteinen projekti, jonka johtajana hän toimi. Kun ovi sulkeutui hänen perässään, menin heti eteiseen, otin hänen takkinsa taskusta kuitin, joka pilkotti puoliksi ulkona, ja vilkaisin sitä. Se oli apteekin kuitti edelliseltä päivältä. Minä en ollut pyytänyt mitään apteekista. Kuitissa oli minun nimeni, ainakin loppu siitä näkyy reseptin kohdalla, mutta lääkkeen nimi jäi taitoksen alle. Minä yritin avata paperia lisää, mutta käteni alkoivat vapista niin, että pelkäsin repiväni sen. Työnsin kuitin takaisin paikoilleen juuri ennen kuin hissin ääni pysähtyi käytävällä. Siinä pienessä hetkessä minä ymmärsin jotain muuta. Maija ei vain puhunut minusta. Hän hoiti asioita minun nimissäni tai ainakin sillä vaikutelmalla, että hänellä oli siihen oikeus. Ihmistä ei pelota eniten se, että joku valehtelee hänestä. Eniten pelottaa se, että joku muu alkaa toimia hänen puolestaan maailmassa, johon itse ei enää näe. Että pankissa, apteekissa, terveyskeskuksessa, ehkä taloyhtiössäkin on jo ihmisiä, jotka tunnistavat nimesi, mutta eivät enää yhdistä sitä sinuun, vaan siihen toiseen ääneen, joka puhuu vakaasti ja nuorekkaasti, huolestuneena omaisena. Sinä jäät vähitellen omasta elämästäsi jälkeen kuin myöhästynyt bussi. Seuraavina päivinä minä aloin pitää ruutuvihkoa mukana lähes kaikkialla asunnossa. En enää jättänyt sitä keittiön pöydälle, vaan piilotin sen vanhan Marttakeittokirjan väliin alimmalle hyllylle. Kirjasin kellonajat, sanat, ilmeetkin niin tarkasti kuin osasin. 9.40 Maija sanoi, että puhuin aamulla samasta asiasta 2. En puhunut. 13.15 lääkedosetin torstain lokero siirretty. 17.30 Marja pihassa kysyy, olenko joskus unohtanut lieden päälle. Kun kirjoitti tarpeeksi monta pientä asiaa peräkkäin, niistä alkoi muodostua kuvio. Ja kun kuviota katsoi liian kauan, alkoi myös nähdä, kuinka suunnitelmallinen se oli.
Kaikki unohdukseni olivat sellaisia, jotka tekivät minusta vähän vaarallisen itselleni, vähän epäluotettavan, vähän kyvyttömän. En unohtanut syntymäpäiviä tai television ohjelmaa. En sekoittanut ihmisten nimiä. Minä muka unohdin lääkkeet, avaimet, rahankäytön, hellan, ajanvaraukset. Juuri ne asiat, joiden avulla aikuinen ihminen voidaan siirtää syrjään. Eräänä torstaina Maija ehdotti, että käyttäisimme yhdessä pankissa. Hän sanoi sen hellästi, lähes huolettomasti, samalla kun pilkkoi kurkkua leivän päälle. Hän oli opetellut ajoituksen hyvin. Ei koskaan silloin, kun minä olin valmiiksi ärtynyt, vaan juuri arkisena hetkenä, kun ihminen ei osaa odottaa iskua. Voisimme samalla kysyä, miten asiat kannattaa järjestää hyvissä ajoin, hän sanoi. Ei tarvitsisi sitten stressata myöhemmin. Minä levitin voita leivälle niin hitaasti, että se repi pinnan rikki. Kysyin, mistä myöhemmästä hän puhui. Hän ei vastannut heti. Sitten hän katsoi minua myötätuntoisesti, melkein surullisesti. Siitä, että jos sinulle tulee huonompi jakso. Ei se ole häpeä. Huonompi jakso. Sanat olivat pehmeitä, mutta niiden alla oli lukko. Minä nostin katseeni hänen kasvoihinsa ja sanoin, että minulle ei ole tulossa mitään jaksoa. Hän hymähti. Ei nauranut, ei väittänyt vastaan. Se oli juuri se sävy, jonka vuoksi minä aloin seuraavina päivinä epäillä omia korvianikin. Ihminen voi sanoa, tietenkään ei, tavalla, joka tarkoittaa, sinä et itse enää tiedä. Maija oli lahjakas siinä. Hän ei riidellyt. Hän rakensi tunnelmia. Samaan aikaan hän alkoi olla omituisen kiinnostunut paperiasioista. Hän kysyi kahdesti, missä säilytän vakuutuskirjoja. Hän pyysi minua etsimään esiin Arton vanhat asiakirjat, jos niitä joskus tarvitsee. Hän siivosi olohuoneen sen korkean kaapin, jonka alalaatikossa säilytin mökin papereita, vaikka en ollut pyytänyt häntä koskemaan siihen kaappiin lainkaan. Kun sanoin siitä, hän pyysi anteeksi, mutta lisäsi heti, että minä olin viime viikolla itse pyytänyt häntä järjestämään niitä sekalaisia papereita. En ollut pyytänyt. Minä tiesin, etten ollut, koska en koskaan kutsunut niitä sekalaisiksi papereiksi. Minulle ne olivat asiakirjoja. Juuri sellaisten sanojen kautta ihminen paljastaa itsensä. Valehtelija kertoo toisinaan totta sävynsä kautta, vaikka sanat olisivat väärät. Minä aloin tehdä kokeita useammin. En enää rahalla joka päivä, ettei siitä tulisi liian ilmeistä. Joskus siirsin lusikan väärään laatikkoon ja kirjoitin vihkoon, missä se oli. Joskus jätin tarkoituksella radion päälle hyvin hiljaiselle ja sanoin ääneen lähteväni postilaatikolle. Kerran laitoin vanhan hopeasormukseni ompelukorin pohjalle ja mainitsin iltapäiväkahvilla, että en löydä sitä enää mistään, ehkä se jäi makuuhuoneeseen. Tunnin kuluttua Maija tuli olohuoneeseen sormus kädessään ja sanoi löytäneensä sen minun yöpöydältäni. Hän ojensi sitä minulle niin lempeästi, että olisin voinut melkein uskoa häntä, ellen olisi itse laittanut sormusta ompelukoriin ja peittänyt sitä sinisellä lankakerällä. Kummallista kyllä kaikkein pahinta ei ollut enää edes pelko. Se oli suru. Suru siitä, että minä tunsin tämän ihmisen käsien liikkeet, lapsuuden naurun, tavan syödä korvapuustin keskusta ensin. Minä tiesin, että hän oli pienenä nukkunut valot päällä, koska pelkäsi käytävää. Minä olin pitänyt häntä sylissä, kun hänen isänsä tuli myöhässä hakemaan. Ja nyt minä jouduin katsomaan häntä kuin katsoisi vierasta, joka oli opetellut ulkoa jonkun rakkaan ihmisen kasvot. Siinä ei ollut mitään nautinnollista, ei edes silloin kun sain pienen kokeen onnistumaan. Jokainen onnistunut testi oli samalla uusi haava. Se todisti, etten ollut kuvitellut mitään, mutta myös sen, että joku, jota olin rakastanut, teki tämän tarkoituksella. Sunnuntaina Janne soitti, niin kuin yleensäkin. Minä menin makuuhuoneeseen puhumaan, sillä en halunnut Maijan kuulevan kaikkea. Hän kysyi vointia, säätä, polvea, samoja asioita kuin aina. Minä olin jo päättänyt kertoa jotakin, ainakin vähän. Mutta kun avasin suuni,
Sanat eivät tulleet ulos siinä muodossa kuin olin harjoitellut. Sanoin vain, että Maija on ollut paljon apuna. Janne kuulosti helpottuneelta. Hän sanoi, että se on hyvä, koska hänkin oli miettinyt viime aikoina, pärjäänkö minä ihan yksin. Minun käteni jäätyi puhelimen ympärille. Kysyin, miksi hän oli miettinyt sellaista. Puhelimessa tuli pieni tauko, sitten hän sanoi vähän vaivautuneesti, että Maija oli maininnut pari kertaa minun olleen tavallista hajamielisempi. Ei mitään vakavaa, hän kiirehti lisäämään, mutta että onneksi minulla on nyt seuraa. Siinä se oli. Se ei ollut enää taloyhtiön pihanjuoru eikä yhden hoitajan merkintä. Hän oli puhunut jo pojallenikin. Minä en sanonut Jannelle mitään enempää. En siksi, etten olisi halunnut, vaan siksi, että tajusin olevani myöhässä. Jos olisin yhtäkkiä alkanut syyttää Maijaa puhelimessa, miltä se olisi kuulostanut? Yksinäiseltä, puolustuskannalla olevalta, ehkä juuri siltä mitä Maija oli hänelle jo vihjannut. Suljin puhelun hymy äänessäni, ja vasta kun olin laskenut luurin, huomasin puristaneeni päiväpeiton kulmaa niin kovaa, että sormenpäät olivat valkoiset. Samana iltana minä tein virheen. Tai oikeastaan 2. Ensimmäinen oli se, että en jaksanut enää teeskennellä aivan yhtä hyvin. Toinen oli se, että aliarvioin Maijan nopeuden. Me syimme lohikeittoa keittiössä, ja hän puhui jostain työpaikan ihmisestä, joka oli jäänyt sairauslomalle uupumuksen vuoksi. Yhtäkkiä hän lioutti keskustelun siihen, kuinka tärkeää on hyväksyä avun tarve ajoissa eikä vasta sitten, kun tilanne on mennyt liian pitkälle. Minä kysyin, mikä tilanne? Hän laski lusikan lautaselle ja sanoi varovasti, että hän oli miettinyt, pitäisikö minun käydä muistitutkimuksissa ihan varmuuden vuoksi. Minä en enää pystynyt pitämään ääntäni aivan tasaisena. Kysyin, oliko hän jo varannut ajan ilman, että kertoo minulle. Hän jäi aivan liian pitkäksi sekunniksi hiljaa. Sitten hän sanoi, ettei hän ollut vielä varannut, mutta oli kysynyt neuvoa. Se sana, vielä, jäi ilmaan roikkumaan. Minä sanoin hänelle ensimmäistä kertaa suoraan, että hän puhuu minusta ympäriinsä tavalla, johon hänellä ei ole oikeutta. Maijan kasvoille nousi ilme, jota en ollut ennen nähnyt, tai ehkä olin, mutta en ollut halunnut tunnistaa. Se ei ollut enää pelkkää kärsivällisyyttä. Siinä oli loukkaantunutta kovuutta. Hän sanoi aivan hiljaa, että jonkun tässä talossa on pakko ajatella realistisesti. Sitten hän lisäsi, sinä et itse huomaa, miten paljon on jo muuttunut. Minä vastasin, että minä huomaan oikein hyvin, mikä on muuttunut. Hänen katseensa terävöityi. Sekunnin ajan me vain katsoimme toisiamme keittiön pöydän yli, ja ensimmäistä kertaa tunsin, ettei hän puhu minulle kuin lapselle tai potilaalle. Hän puhuikin nyt vastustajalle. Sitten hän nousi, keräsi lautaset ja sanoi täysin rauhallisella äänellä, että tällainen kiihtyminen on juuri se syy, miksi hän on huolissaan. Sanat olivat siistit. Mutta niiden sisällä oli uhka, ja me molemmat tiesimme sen. Sinä yönä minä en nukkunut juuri lainkaan. Nousin 2 juomaan vettä ja kuulin olohuoneesta valoa vasten hiljaisen puheensorinan. Maija ei huomannut minua heti, koska seisoin käytävän pimeässä. Hän puhui puhelimeen niin hiljaa, että sain vain katkelmia. Ei se vielä myönnä. Lääkäri kirjoitti jo, että muistioireita on ollut, kunhan saadaan pankkiin se yksi keskustelu. Sitten lattialauta narahti jalkani alla. Maija kääntyi välittömästi. Hänen äänensä muuttui sekunnissa. Mä soitan huomenna, hän sanoi iloisemmin, katkaisi puhelun ja hymyili minulle kuin mikään ei olisi ollut pielessä. Et nukkunutkaan, hän kysyi. Minä sanoin, että olin menossa vessaan. Hän nyökkäsi ja toivotti hyvät yöt. Aamulla minä tiesin, etten voisi enää vain kerätä havaintoja. Minun piti saada jotain sellaista, mikä ei näyttäisi pelkältä vanhan naisen muistikirjalta. Jotain ulkopuolista. Jotain, joka sitoisi hänen sanansa johonkin konkreettiseen. En ollut koskaan ollut erityisen tekninen ihminen, mutta minulla oli vanha älypuhelin,
jota käytin lähinnä pankkitunnistukseen ja lasten kuvien katseluun. Istuin sängyn laidalla silmälasit nenällä ja opettelin puoli tuntia, miten ääninauhuri käynnistetään niin, ettei näyttö jää näkyvästi päälle. Minua nolotti, että minun piti opetella sellaista omassa kodissani, mutta toisaalta nolo oli jo muuttunut ylellisyydeksi, johon minulla ei enää ollut varaa. Saman päivän iltapäivällä tilaisuus tuli yllättäen. Maija oli keittiössä ja luuli minun lepäävän makuuhuoneessa. Minä jätin puhelimen äänitykselle olohuoneen verhojen taakse, siihen pienen pöydän alle, jossa säilytin kukkalehtiä. Sydän hakkasi niin, että pelkäsin sen kuuluvan käytävään asti. Sitten menin makuuhuoneeseen ja suljin oven melkein kiinni. En kokonaan, jotta kuulisin. Aluksi mitään ei tapahtunut. Hanasta laskettiin vettä, kaappeja avattiin, kahvilusikka kolahti mukiin. Olin juuri vakuuttamassa itselleni, että koko yritys on typerä, kun Maijan puhelin soi. Hän vastasi heti. En kuullut kaikkea sanasta sanaan, mutta tarpeeksi. Hän sanoi, ei, se ei epäile vielä mitään oikeaa, se vain on välillä hankala. Sitten tauko. Niin, kyllä minä tiedän. Mutta jos saadaan se allekirjoittamaan ensin se valtuutus, niin myöhemmin on helpompaa. Toinen tauko. No ei se mökkiä edes käytä enää. Se seisoo tyhjillään. Minun korvissani alkoi humista niin kovaa, että jouduin istahtamaan sängyn reunalle. Mökki. Hän puhui mökistä. Arton isän rakentamasta pienestä paikasta Näsijärven rannalla, jossa minä olin viettänyt melkein jokaisen juhannuksen aikuiselämässäni. Siitä paikasta, jonka asiakirjoja hän oli muka vahingossa järjestellyt. Minä puristin päiväpeittoa kämmenessäni ja pakotin itseni hengittämään hiljaa, etten paljastaisi olevani hereillä ja kuulolla. Maija jatkoi vielä jotain velasta, siitä ettei tämä voi jäädä puolitiehen, mutta sitten hänen äänensä madaltui niin etten saanut enää selvää. Kun asunto lopulta hiljeni, odotin vielä muutaman minuutin. Menin sitten olohuoneeseen, nostin puhelimen tärisevin käsin ja pysäytin äänityksen. En uskaltanut kuunnella sitä heti. Pelkäsin, että jos siinä ei olisi mitään selvää, romahtaisin siihen paikkaan. Työnsin puhelimen taskuun ja menin keittiöön. Maija seisoi tiskipöydän ääressä täysin rauhallisena, kuorimassa omenaa niin siisteinä suikaleina, että ne putosivat tiskialtaaseen lähes yhtenä nauhana. Hän katsoi minua yli olkansa ja hymiili. Nukuithan sinä vähän, hän kysyi. Minä sanoin, että nukuin. Silloin hän pyyhkäisi veitsen terän omenaan vielä kerran, laski sen pois ja sanoi melkein ohimennen. Ai niin, Janne saattaa tulla käymään viikonloppuna. Minä ajattelin, että olisi hyvä puhua yhdessä muutamista käytännön asioista. Yhdessä. Käytännön asioista. Minun kurkkuni kuivui niin pahasti, että jouduin ottamaan vesilasin ennen kuin vastasin mitään. Minä sanoin, että minkä asioiden. Maija otti pöydältä paperinipun, jota en ollut nähnyt siinä aiemmin. Hän taputti sitä kevyesti sormenpäillään ja sanoi, ei mitään pelottavaa. Vähän vain pankkivaltuutusta, hoitotahtoa ja sellaista, mikä tekee kaikesta helpompaa, jos sinulle tulee taas huonompi päivä. Sitten hän työnsi paperit laatikkoon takaisin, aivan kuin olisi vain vilkaissut sääennustetta, ja lisäsi, ei tarvitse päättää heti. Mutta olisi hyvä, että Jannekin kuulee. Silloin minä tiesin 2 asiaa yhtä aikaa. Ensimmäinen oli se, että olin viimein saanut jotakin todellista hänen puheestaan, ehkä jopa tallenteen, jossa hän paljastaisi enemmän kuin uskoi. Toinen oli se, että minulla oli vähemmän aikaa kuin olin kuvitellut. Tämä ei ollut enää pelkkää pohjatyötä eikä varovaista maaperän pehmentämistä. Hän valmisteli jo seuraavaa askelta, ja siihen aiottiin vetää mukaan oma poikani. Minä menin makuuhuoneeseen, suljin oven, vedin puhelimen esiin ja painoin toistoa niin varovasti kuin painaisi liipaisinta. Ensimmäiset sekunnit kuuluivat epäselvinä kahvikuppien kilahduksena ja tuolin jalkojen narinana. Sitten ääni kirkastui, ja aivan ennen kuin ehdin saada kuuloketta paremmin korvalleni, toiston yli kantautui olohuoneesta Maijan ääni, tavallista terävämpänä. Aila. Mitä sinä teet puhelimellasi?
Minä en vastannut heti. Se oli ehkä vaarallisin sekunti koko sen kevään aikana, ja silti juuri siinä sekunnissa minä tunsin itseni pitkästä aikaa täysin kirkkaaksi. Ei rohkeaksi, ei vahvaksi, ei edes rauhalliseksi, vaan kirkkaaksi. Sellaiseksi kuin ihminen on silloin, kun hän ymmärtää, että seuraava väärä sana voi maksaa hänelle kaiken, mutta oikea sana voi vielä pelastaa jotain. Minä painoin puhelimen näytön pimeäksi, työnsin sen hitaasti aamutakin taskuun ja avasin makuuhuoneen oven. Maija seisoi käytävällä toinen käsi ovenkarmin varassa, aivan liian lähellä näyttääkseen siltä, että olisi vain sattumalta kulkenut ohi. Hänen kasvoillaan oli se sama lempeä ilme, jota hän käytti aina silloin, kun halusi minun näyttävän vaikealta. Katsoin vain yhtä vanhaa kuvaa, minä sanoin. Maija hymyili, mutta ei täysin uskonut minua. Sen näki siitä, ettei hymy noussut silmiin asti. Hyvä, hän sanoi. Minä vain ajattelin, että lepäsit. Minä nyökkäsin. Hän viipyi käytävässä vielä hetken, aivan kuin olisi odottanut jotain lisäselitystä, sitten kääntyi pois ja palasi olohuoneeseen. Minä suljin oven, mutta en tällä kertaa mennyt sängyn reunalle istumaan. Minä seisoin paikoillani ja kuuntelin omaa hengitystäni, kunnes se tasaantui. Sitten vedin puhelimen uudelleen esiin, menin vaatekaapin viereen, missä ovi peitti äänen paremmin, ja painoin kuulokkeen korvaani vasten. Tallenne ei ollut täydellinen. Osa lauseista hukkui kaappien kolinaan, osa sanoista jäi kesken, mutta siinä oli silti enemmän kuin olin uskaltanut toivoa. Siinä oli Maijan ääni, selvästi hänen oma äänensä, ei minun muistini eikä vihkoni merkintäni, vaan hänen äänensä, sanomassa. Ei, se ei epäile vielä mitään oikeaa, ja myöhemmin. Jos saadaan se allekirjoittamaan ensin se valtuutus, niin myöhemmin on helpompaa. Ja ennen kaikkea siinä oli lause, joka sai minut puristamaan silmät kiinni niin kovaa, että näin valopilkkuja. No ei se mökkiä edes käytä enää. Minä kuuntelin kohdan 3 kertaa peräkkäin. En siksi, etten olisi kuullut sitä, vaan siksi, että mieli yrittää viimeiseen asti tehdä petoksesta pienemmän kuin se on. Mutta ääni ei muuttunut miksikään. Siinä se oli. Oma veljentyttäreni puhumassa mökistä kuin tyhjästä laatikosta, joka vain odotti siirtämistä oikeaan paikkaan. Siinä hetkessä monet asiat loksahtivat paikoilleen. Ei siksi, että ne olisivat yhtäkkiä käyneet vähemmän kipeiksi, vaan siksi, että ne kävivät ymmärrettäviksi. Kaikki ne lempeät sanat, pankkikäynnit, huolestuneet katseet, lääkedosetin pienet muutokset, puhelut pojan suuntaan, naapureille tihkuneet vihjaukset, terveysaseman merkintä. Se ei ollut sattumaa. Se oli järjestelyä. Minusta rakennettiin vähitellen sellaista versiota, jolle voisi puhua hitaasti, jonka puolesta voisi allekirjoittaa, jonka tavarat voisi siirtää, jonka mökin voisi hoitaa pois. Minua valmisteltiin sivuun. Minä en nukkunut sinä yönä juuri lainkaan. En kuitenkaan myöskään itkenyt. Se yllätti minut. Olin kuvitellut, että kun petos paljastuu, ihminen hajoaa äänekkäästi, kaatuu vuoteeseen ja itkee tyynyyn kuin elokuvissa. Mutta todellinen suru on usein kiireinen. Sillä on tehtäviä. Minä makasin hereillä ja ajattelin järjestystä. Kenen puoleen mennä ensin? Ketkä olivat jo kuulleet hänen versionsa? Missä oli vielä jäljellä sellaista maata, jonka päälle saatoin itse astua kaatumatta? Ensimmäisenä mieleeni tuli Janne, mutta juuri siksi minä päätin, ettei hän saa olla ensimmäinen. Jos soittaisin hänelle nyt, ääneni paljastaisi liikaa. Hän kuulisi järkytyksen, eikä sisältöä. Minä tarvitsin ensin jonkun, joka ei ollut tunteiden puolella, vaan tosiasioiden. Seuraavana aamuna Maija lähti käymään keskustassa. Hän sanoi menevänsä töihin pariksi tunniksi, vaikka oli aiemmin väittänyt olevansa vapaalla. En sanonut siitä mitään. Heti kun ovi sulkeutui, minä puin villakangastakin päälle, laitoin vihon käsilaukkuun ja menin hissillä alas. Kevättalven ilma oli terävä ja likainen, sellaista harmaata valoa, jossa loska näyttää vanhalta tiskivedeltä. Minä kävelin bussipysäkille hitaasti mutta päättäväisesti, lonkka muistutti itsestään jokaisella askeleella.
Menin pankkiin ilman ajanvarausta. Nuori mies tiskillä sanoi heti, että tällaiset asiat olisi hyvä sopia etukäteen, mutta ehkä hän näki kasvoistani jotain, koska kutsui minut kuitenkin sivumalle neuvotteluhuoneeseen. Hänen nimensä oli Antti, siisti paita, sileä ääni, ehkä 30. Juuri sellaisten kanssa vanha ihminen helposti alkaa pyydellä anteeksi, jo ennen kuin on ehtinyt sanoa mitään. Minä päätin, etten pyydä. Sanoin suoraan, että epäilen läheiseni yrittävän saada minulta valtuutuksia väärin perustein ja että haluan tietää, onko tililleni tai tietoihini tehty viime viikkoina tiedusteluja minun nimissäni. Antin ilme muuttui heti. Se pehmeni, mutta ei sääliväksi, vaan tarkkaavaiseksi. Hän kysyi muutaman täsmentävän kysymyksen ja pyysi henkilöllisyystodistusta. Minä annoin sen hänelle vakaalla kädellä. Kun hän palasi tietokoneensa äärestä, hän sanoi varovasti, että virallisia muutoksia ei ollut tehty, mutta asiakkuuteeni liittyen oli kyllä oltu yhteydessä puhelimitse yleisluonteisesti asioiden hoidon järjestämisestä ja että puheluista jäi järjestelmään merkintöjä. Hän ei voinut luovuttaa kaikkea suoraan ilman menettelyä, mutta yksi asia oli selvä, joku oli ottanut yhteyttä. Minä kysyin, oliko soittaja ollut minä. Antti katsoi näyttöä ja sanoi, merkinnän mukaan yhteydenoton teki omainen. Pyysin myös, että tililleni asetetaan huomautus siitä, ettei mitään valtuutuksiin, käyttöoikeuksiin tai muutoksiin liittyvää saa käsitellä ilman henkilökohtaista läsnäoloani ja erillistä vahvistusta. Antti sanoi, että sellainen onnistuu. Hän kirjoitti pitkään, käänteli näyttöä hieman poispäin, ja minä istuin siinä hiljaa kädet käsilaukun päällä. Huomasin ajattelevani Artoa. Hän olisi pitänyt tästä nuoresta miehestä, hänen tavastaan olla asiallinen tekemättä minusta heikkoa. Kun merkintä oli tehty, Antti kysyi vielä, onko minulla joku luotettava läheinen, jonka kanssa voisin keskustella. Minä sanoin, että etsin sellaista parhaillaan. Pankista minä menin apteekkiin. Sama nainen ei ollut tiskillä kuin kuitissa näkyneenä päivänä, mutta farmaseutti löysi tiedoistani nopeasti reseptin, joka oli toimitettu 2 päivää aiemmin. Se oli minun nimissäni, kyllä, mutta noutajana oli ollut toinen henkilö valtakirjalla tai kelakortilla, en enää muista mitä termiä hän käytti. Minä kysyin, mikä lääke se oli. Hän sanoi nimen, ja vaikka en ollut lääkäri, tiesin heti ettei sitä ollut määrätty minulle ennen. Se oli rauhoittava lääke, lievä ehkä, mutta ei minun tavanomainen lääkkeeni. Minä kysyin, mihin tarkoitukseen se oli tullut. Farmaseutti sanoi, että määränneen lääkärin merkintä viittasi univaikeuksiin ja levottomuuteen. Kun minä istuin myöhemmin bussissa paperi kädessäni, maailma näytti samalta kuin aamulla. Hervannan betonitalot, pysäkit, marketin punainen kyltti, lumikasat, jotka olivat muuttuneet harmaiksi. Mutta minulle mikään ei ollut enää sama. Nyt petoksella oli muitakin jälkiä kuin minun ruutuvihkoni. Se oli käynyt pankissa. Se oli käynyt apteekissa. Se oli saanut jonkun lääkärin kirjoittamaan minusta jotakin, mitä en ollut itse sanonut. Ei enää vain epäilyä. Menettelyä. Kotona minä tein ensimmäisen puhelun ihmiselle, jota en ollut ajatellut vuosiin kuin joulukortin verran. Se oli Leena, entinen työkaverini kirjastolta, nainen, jolla oli tapana nähdä ihmisten läpi jo silloin, kun me vielä luettelimme lainakirjoja käsin. Hän vastasi 3. pirahduksella ja sanoi heti äänestäni kuulleensa, ettei kaikki ole hyvin. Minä en kertonut kaikkea, en ainakaan kerralla, mutta tarpeeksi. Sanoin epäileväni, että Maija yrittää saada minut näyttämään kykenemättömältä. Linjan toisessa päässä tuli pitkä hiljaisuus, sitten Leena sanoi, kirjoita kaikki ylös ja ota kopiot papereista. Ja ennen kuin teet mitään muuta, älä allekirjoita yhtään mitään. Minä sanoin, etten aio. Leena sanoi tulevansa käymään seuraavana päivänä. Seuraavana päivänä Leena tuli. Hän riisui takkiaan eteisessä ja katsoi Maijaa yhdellä sellaisella silmäyksellä, josta heti tiesi, että hänestä ei tulisi helppoa yleisöä. Maija oli kohtelias, ehkä jopa hieman varuillaan, mutta hän ei voinut estää Leenaa tulemasta, koska minä olin kutsunut hänet. Me joimme kahvia keittiössä, ja minä annoin Leenalle vihon,
apteekin tulosteen ja kerroin lyhyesti pankkikäynnistä. Leena ei puhunut koko ajan, eikä hänen tarvinnut. Hän nyökkäili välillä, kysyi tarkkoja kysymyksiä ja kirjoitti itsekin muistiin päivämääriä. Maija pysytteli olohuoneessa tavallista pidempään puhelin kädessä. Kun Leena lopulta lähti, hän painoi kädessään niin nopeasti ja kuiskasi eteisessä niin, että Maija ei kuullut. Älä jää yksin siihen viikonloppuun. Viikonloppu tuli nopeasti. Janne saapui lauantaina iltapäivällä lapsuuden talvitakki yllään, se sama tapa pitää vetoketju vähän auki vielä pakkasellakin, jonka olin nähnyt hänessä poikana. Kun hän astui sisään, sydäntäni särki ihan fyysisesti. Minä rakastin häntä, ja juuri siksi pelkäsin häntä siinä hetkessä. En poikani vuoksi, vaan sen vuoksi mitä hän saattoi jo minusta uskoa. Hän halasi minua, mutta vähän varovaisemmin kuin ennen. Minä tunsin sen heti. Maija keitti kahvia ja liikkui asunnossa kuin olisi ollut tämän kodin käytännöllinen emäntä. Hän oli jopa laittanut paperit valmiiksi olohuoneen pöydälle siistiin pinoon. Minä näin niiden kulmasta sanat valtuutus, hoitotahto, asioiden järjestely. Siinä ne olivat, nätisti pinottuna kuin olisivat olleet vain yksi askel kohti turvallisempaa huomista. Petos pukeutuu mielellään järjestykseksi. Me istuimme olohuoneeseen kaikki kolme. Maija aloitti puhumalla pehmeästi, harkiten, aivan kuin olisi harjoitellut. Hän sanoi, että viime viikot ovat olleet raskaita, että minä olen ollut tavallista epävarmempi, että hän on yrittänyt kantaa vastuuta parhaansa mukaan, mutta että olisi kaikkien kannalta hyvä tehdä muutama ennakoiva järjestely. Hän puhui laskuista, terveydestä, turvallisuudesta, siitä miten kukaan ei vie minulta mitään, vaan kaikki tehdään helpottamaan tulevaa. Janne nyökkäsi välillä. Ei voimakkaasti, mutta tarpeeksi, että näin hänen yrittävän olla järkevä aikuinen poika. Hän oli tullut tänne ratkomaan käytännön asiaa. Ei puolustamaan minua. Maija työnsi paperit pöydällä vähän lähemmäs minua. Ei näitä tarvitse tänään edes kaikkia allekirjoittaa, hän sanoi, juuri samalla sävyllä jolla myyjä sanoo, ettei mitään ostopäätöstä tarvitse tehdä heti. Mutta olisi hyvä aloittaa. Kun Maija lopulta lopetti ja huoneeseen tuli pieni odottava hiljaisuus, minä siirsin kahvikupin syrjään, suoristin selkän ja sanoin aivan tavallisella äänellä, minä en allekirjoita mitään. Maija ehti sanoa minun nimeni kerran varoittavasti, mutta minä olin jo noussut. Menin makuuhuoneeseen, otin yöpöydän laatikosta vihon ja puhelimen sekä apteekin tulosteen ja pankista saamani merkinnän kopion. Kun palasin olohuoneeseen, käteni vapisivat, mutta ääneni ei. Se oli kummallista. Ehkä ihminen löytää vakauden juuri silloin, kun hänellä ei enää ole mitään hyötyä pehmeydestä. Aloitin vihosta. En koko tarinaa, vaan päivämäärät. Avaimet leipälaatikossa. Lääkedosetin muutos. Hoitajan kirjaus muistivaikeuksista ilman, että olin itse sitä sanonut. Naapureiden kyselyt. Seteli sokeripurkin alta. Sormus, jonka Maija löysi väärästä paikasta. Sitten annoin hänelle apteekin tulosteen. Hän luki sitä ensin hitaasti, sitten uudelleen nopeammin. Mikä tämä on, hän kysyi. Minä sanoin, että se on minun nimissäni haettu lääke, jota en itse pyytänyt. Hyvä, minä sanoin. Kuunnellaan sitten yhdessä. Ja ennen kuin kumpikaan ehti estää, painoin toistoa. Huoneessa kuului ensin epämääräistä kolinaa, kupin kilahdus, veden ääni, sitten Maijan oma ääni, selkeänä ja erehtymättömänä. Ei, se ei epäile vielä mitään oikeaa, se vain on välillä hankala. Sieltä tuli vielä lause mökistä. No ei se mökkiä edes käytä enää. Sen jälkeen huoneeseen laskeutui sellainen hiljaisuus, joka ei tunnu hiljaisuudelta vaan paineelta korvissa. Maija alkoi puhua nopeasti. Liian nopeasti. Hän sanoi, että hän oli yrittänyt vain järjestää asioita, että minä olin ollut vaikea, epäluuloinen, välillä aggressiivinenkin. Hän sanoi, että kaikki oli tehty minun parhaakseni, ettei hän ollut tarkoittanut pahaa, että talousasiat olivat monimutkaisia ja että mökki seisoi tyhjillään joka tapauksessa. Ja siinä, juuri siinä,
Hän teki virheen, jota odotin tietämättäni koko ajan. Hän alkoi puolustaa itseään tulevaisuuden hyödyllä eikä menneiden tekojen totuudella. Hän ei sanonut, etten ollut valehdellut. Hän sanoi vain, että hänellä oli syynsä. Sanoin hänelle aivan hiljaa, sinä et yrittänyt auttaa minua muistamaan. Sinä yritit opettaa muut unohtamaan, kuka minä olen. Se oli ensimmäinen kerta koko aikana, kun Maija ei saanut heti sanaa suustaan. Janne nousi silloin seisomaan. Hän ei korottanut ääntään, mutta siinä oli sellainen paino, jota en ollut kuullut hänessä ehkä koskaan. Hän kysyi Maijalta, oliko tämä ottanut yhteyttä pankkiin ja apteekkiin hänen selkänsä takana. Loppu ei ollut siisti eikä nopea. Oikea elämä ei ole. Janne pyysi häntä lähtemään siltä päivältä ainakin pois. Hän vastusteli, sanoi, ettei minua voi jättää yksin, ja siinä lauseessa oli vielä viimeinen yritys kääntää todellisuus nurinpäin. Minä sanoin itse, että olen asunut yksin pidempään kuin hän on ollut aikuinen. Silloin Janne avasi oven. Maija seisoi eteisessä takki kädessään, silmät punaisina, ja katsoi minua kuin minä olisin tehnyt hänelle vääryyttä. Se oli ehkä koko asian inhottavin osa. Ihminen, joka on yrittänyt ottaa elämäsi, voi vielä lähtiessäänkin näyttää siltä kuin sinä olisit hylännyt hänet. Hän sanoi ovenraosta viimeisen lauseen, jota en unohda koskaan. Jonain päivänä sinä ymmärrät, että yritin pelastaa tämän kaiken. Minä en vastannut siihen mitään. Suljin oven itse. Kun asunto hiljeni, minä istuin keittiön pöydän ääreen ja katsoin käsiäni. Ne näyttivät vanhoilta käsiltä, suonet näkyivät, iho oli ohut ja rystysissä täpliä. Mutta ne olivat minun käteni. Ne eivät vapisseet enää. Janne istui vastapäätä pitkään puhumatta, ja sitten hän sanoi sellaisella äänellä, joka rikkoi minusta jotain, mutta myös korjasi toista. Äiti, minä olen tosi pahoillani. Lopulta sanoin vain, minä en tarvinnut sinulta täydellisyyttä. Minä tarvitsin, että kuuntelet ennen kuin uskot. Seuraavien viikkojen aikana asioita selviteltiin. Pankkiin tehtiin kirjalliset huomautukset. Lääkärille toimitettiin oikaisupyyntö merkinnöistä ja apteekin toimituksesta. Janne auttoi minua vaihtamaan pankkitunnukset, säilyttämään asiakirjat toisessa paikassa ja ottamaan yhteyttä juristiin mökin ja muun omaisuuden suojaamiseksi. Leena tuli mukaan tapaamisiin kahdesti. Hänellä oli tapana istua hiljaa ja kysyä lopuksi yksi kysymys, jonka jälkeen kukaan ei voinut enää teeskennellä, ettei ymmärtänyt. Maija ei kadonnut elämästä kokonaan yhdellä oven sulkemisella. Sellaiset ihmiset eivät katoa heti, koska heidän versionsa tapahtumista yrittää pysyä hengissä viimeiseen asti. Mutta se tärkein oli jo tapahtunut. Minä en ollut enää yksin hänen tarinaansa vastaan. Minulla oli ääni, paperit, tallenne ja todistajat. Minulla oli taas oma nimi. Silti olisi valhe sanoa, että kaikki päättyi voittoon. Minä sain pitää kotini. Minä sain pitää mökin. Minä sain korjattua osan niistä jäljistä, joita hän oli ehtinyt maailmaan levittää. Mutta jotakin ei saanut takaisin. Silti olisi valhe sanoa, että kaikki päättyi voittoon. Minä sain pitää kotini. Minä sain pitää mökin. Minä sain korjattua osan niistä jäljistä, joita hän oli ehtinyt maailmaan levittää. Mutta jotakin ei saanut takaisin. Ei sitä ensimmäistä aamua, kun katsoin tyhjää sinistä posliinikulhoa ja tunsin häpeää omasta muististani. Ei sitä tunnetta terveyskeskuksessa, kun minusta puhuttiin kuin en olisi ollut huoneessa. Ei niitä viikkoja, jolloin aloin varoa omia sanojani omassa keittiössäni. Ihminen voi saada rahansa takaisin, asiakirjansa takaisin, jopa maineensa osittain takaisin. Mutta on vaikea saada takaisin sitä hetkeä, jolloin oma todellisuus katkesi kahtia. Joskus iltaisin minä istun edelleen olohuoneessa ja kuuntelen jääkaapin hurinaa. Erona on vain se, että nykyään se ääni ei enää tunnu uhkaavalta, vaan tavalliselta. Tavallisuus on aliarvostettu lahja. Se, että avaimet ovat siellä, missä niiden kuuluu olla. Se, että lääkedosetin lokerot ovat juuri niin kuin itse ne täytit. Se, että kun puhut, joku uskoo.
Vanhuudessa ihmiseltä yritetään ottaa monta asiaa vähitellen ja kohteliaasti. Ensin vähän voimia, sitten vähän nopeutta, sitten vähän näkyvyyttä. Mutta pahinta on, jos häneltä yritetään ottaa oikeus omaan todellisuuteensa. Silloin ei enää taistella tavaroista, vaan ihmisarvosta. Minä mietin usein, missä kohtaa Maija päätti, että minä olin helpompi syrjäyttää kuin kohdata. Oliko se jo silloin, kun hän avasi ensimmäisen kerran minun lääkekaappini? Vai silloin, kun hän huomasi, että naapureille riittää pieni huokaus ja huolestunut katse? Vai silloin, kun hän tajusi, että yksinäinen vanha nainen joutuu todistelemaan selväjärkisyytensä 2 kertaa niin kovaa kuin nuori? Ehkä hän kertoi itselleen tarinaa vastuusta niin monta kertaa, että alkoi itsekin uskoa siihen. Mutta yhdestä asiasta minä olen varma. Kukaan ei pelasta toista ihmistä viemällä tältä oikeutta omaan ääneen. Ja jos tässä tarinassa on jokin opetus, niin se ei ole vain se, että maailmassa on ahneita ihmisiä. Se olisi liian helppo opetus. Vaikeampi ja todenmukaisempi opetus on se, että petos tulee joskus juuri sen ihmisen suusta, joka osaa puhua huolesta kaikkein kauneimmin. Että lempeä ääni voi olla myös vipu. Että kun joku alkaa jatkuvasti selittää sinua muille, sinun on syytä kysyä miksi. Ja että joskus kaikkein tärkein lause, jonka vanha ihminen voi sanoa, on tämä: minä muistan kyllä. Jos tämä tarina pysäytti sinut edes hetkeksi, kerro kommenteissa, mikä kohta osui sinuun kovimmin. Se hetki, kun Aila alkoi epäillä itseään, vai se hetki, kun totuus vihdoin kuului ääneen. Ja jos haluat kuulla lisää tällaisia suomalaisia, syviä ja kipeitä petostarinoita vanhan naisen kertomana, tilaa kanava ja jätä tykkääs, jotta seuraava tarina löytää sinut ajoissa.